Kun kyyneliin liittyy syvä ilo, millään muulla ei ole enää merkitystä. Nothing else matters. Ja nyt siis kesken papin puheen Tarja Turunen esittää Metallican kappaleen Nothing Else Matters ja häntä säästävät sellistit Max Lilja ja Markus Hohti, Lilja muuten Apokalyptikan perustajajäseniä. So todella komea veto siitä Tarja Turuselta, ja tämä oli pappi Arto Anturin oma idea ja hieno tähän keskelle. Kiitos, papin Tarja. Puhetta. Näin se kirkko muuttuu ja on valmis uudistuksiin. Tämä oli todella hieno muutos tähän normaaliin hääkaavaan.